moro moro, pitkästä aikaa. Viime viikolla ei tullut tosiaan videota. Meikäläinen oli sitä edeltävänä viikkona kipienä. Ei ollut onneksi koronaa, ihme kumma oli ihan sata varma, että on. Mutta kai sitä ihminen voi olla kuumessa muutenkin nykypäivinä. Nyt ollaan Jopen kanssa Chippigolfissa makustelemassa taas tätä hommaa pienen tauon jälkeen. Ja siellähän isot pojatkin aloittaa pelit. Siellä on iso kissa, eli Tiger Woods tekee comebackin. Se on itse asiassa nytte vartin päästä tiia. Ja kun tämä video tulee ulos, niin nämä kisat on sitten pelattu jo. Mielenkiintoista nähdä, kuka siellä nostaa kannua. Ite veikkaa Victor Hovlandia, ketä äijä. On se Hovlandi ollut kyllä vähän avoinna, mutta kyllä sitä toivoisi, että Tiger jättäisi vielä. No joo, se on kyllä totta, että se olisi aika maukas comeback, mutta kyllä hymypoika sen klaaraa. Norjan hymypoika, mä oon aika varma siitä. Teiltä ei voi kysyä, kun se on pelattu jo, te tiedätte vastaukset jo siihen. Mutta tosiaankin Jopen kanssa meillä molemmilla on swingin muutosta ollut käynnissä. Ollaan Lönin kanssa aika paljon tuskailtu. Nyt tämä takatalavi onneksi iski tähän niin kovasti, että saatiin vähän lisää aikaa. Mutta ei me jakseta koko aikaa vaan pelkästään hieroa tätä swingia, niin tänään pelataan 9 reijän reikäpeli. Ja oliko meillä jotakin ideaa siihen? Lähdetään pelaamaan pelejä rauhoilla ja katsotaan, että kummalle nuo opit on mennyt paremmin päähän tai tuonne kroppaan. Että. Kyllä. Pelataan punaisesta tee-boksista ja kentän nimi on Falmouth Golf Course. Ja tuolla just luin tuosta tiedosta, niin Korn Ferry Tourin ensimmäinen kisa pelataan aina tuolla kentällä. Mutta joo, eikä siinä lähdetään suoraan reikäpeliin pariin. Nyt katsotaan taas, meikä taas viimeisen viin. Onko se meidän vielä kertaakaan? Mutta no niin, Niinikoskien veljesten taistelu lähtee nyt. Reikäpeli 9 reikää, Falmouth kenttä ja puttina toimii autoputti fixedin asetuksella. Kaikki varmaan tietää sen. Laitan tekstit tuohon, jos ei joku tiedä. Mutta eikä siinä, let's go! En tiedä susta, mutta meikä ei lämmittelyssä missannut yhtään vasemmalle. Kaikki meni ulkoon sisään ja oikealle, niin molemmat painoi tonne mehtään heti alkuun. Mutta tämä on reikä peli, se on tasa. Isoveli, one up. Tää on 9 reikää, niin tässä on jokainen piste. Jokainen kiinnitys on erittäin tärkeä. Sehän meni just siihen, mihin mä olin maalasi. Ai, tästä ei tuu pitkä ilta. Hyvä veto. Se on paari. Mitä se on? Tää on kyllä huono lyötä. Jos se sun hyvä lyötä, niin sehän sulle pitkä tuolla mennessä. Mitä
kuvattava väylä, kun menee tuo autti tuossa vieressä nuoleskelleen koko ajan. Justiin se suunta, mihin mulla karkaa. Parempia nämä mulla. Tosi lyhyitä molemmin. Tulee just se nähdä. Jos oot käynyt kattoo meikäläisen, en muista oliko se viimeisin video, kun oltiin taas Proon kanssa, niin mä oon keskittynyt tuohon ranteeseen, että se ei niia tämmöiseksi kupuraksi. Niin jos haluat seurata, niin yritän ainakin kovasti pitää sitä suorassa. Ja mitä äsken kuvattiin hihastuksella noita, niin aika hyvin on iskostunut selkärankaan jo tuo muutos. Se on paari. Kyllä. Yhden alle paari on vielä. Ei. Ärkyttävää meni. Ei kaa. Vähän korkeella nyt viikin. Mä otan ysille kiusun tuonne kattoon. Nyt on jopa hyökkäyksen paikka. Sanoisin jopa, että kannattaisi hyökätä. Tuffeja kaikki, ei mene kriilille asti. Ihan järkyttävä. Kun keskittyy yhteen asioita, niin toinen menee ihan suoraan. Ja sitten tulee laittaa. 4 up. Joko on tuota niin ohi. En mä tiedä. Meikäläinen on dormissa ainakin nyt. 4 up ja 4 väylää jäljellä. Nyt yksikin tasuri riittää voittoon. Mies lyö huonoja osumia. Mutta jos olet uusi tällä kanavalla, etkä ole vielä tilannut kanavaa, niin meillähän on tosiaankin 2000 tilaajaa arvonnassa tämmönen Takomon rautasetti, tai oikeastaan vapaavalintainen rautasetti Takomolta. Siellä on 2 mallistoa ja molempia kätisykysyyksiä löytyy ja varsivaihtoehtoja vaikka kui hirveästi. Ei puhutu enää, kun on vähän reipas 100 tilaajaa, niin jos et ole vielä tilannut kanavaa, paina ihmeessä tilausnäppäintä. Auttaa meikäläisen toimintaa ja päästään arpomaan tämmönen Takomo-setti jollekin onnekkaalle kesäksi pelliin. Jos oot jo tilannut tai just äsken tilasit, niin iso kiitos sulle. Muutama tilaaja vielä mahtuu, sitten painetaan arvonta pyörimään. Oliko sun kakkonen? Mitä paari tuo? Ajattelen, että on kahdella raulla päällä. Tähän on lyhyt. Niin, tää on lyhyt.
mutta olihan se aika kovaa temppua. Eli sä teet tuossa nyt... Birdie. Se on varma. Niin on jo. Eli jätkä teki birdie. Jos mä pistän 3 metriä, niin tää on ohi. Joku ei paina birdie. Jos meikäläinen pistää 3 metriä, niin tämä on ohi. Jos en laita, niin peli jatkuu. Harmikseen tuli eka pokiiksi siitä. Kentän paarissa on ollut. Ja taas. Mä jännittän. Se menee tuossa edes. Älä mennä ottiin. Ei se jaksa. Onneksi on slice varraa niin reilusti. Niin reippa. Mene, hiekka. Mene. Kyllä. Mä sit. No joo. Se on se. Alkaa pelottaa, jätkä tulle. Mene kattoo vielä kiinni. Niin, se on kuitenkin aika hyvä. Niin, ei tarvitsi ihmeitä tehdä, kun on vaan greeni, mikä olisi ohi täällä. Mm. Ei jaksa. Niin on osu. Jaksa. Ei siinä. Pysähtikö se? Ei pysähtikö. Alaa näkeviin. Se on siinä. Kyllä. Ei muistettu laittaa 9 reijän reikäpeliä, niin se ei sen takia katkaise tätä tähän. 3 appia ja 2 väärin, joo. Mm. Semmonen reikäpeli tällä. Kyllä. Ei nyt, anneksi aloita. Ei siinä tullut akuankkaa, eikö se ensimmäinen? Niin. Katsotaan mitään kommentoja, alkaako porukka sanomaan, että... Vaikka siis olihan tuo todella surkeita lyöntejä ainakin itsellä. No oli, mutta voiko odottaa paremmin? No, en tiedä. Kesä on tuossa ihan kuukauden päästä. Pitää olla kentällä, että kiitos, että sä tulleet. Niin pelattiinhan me läheltä, mutta itse näppäsin paari. Mm. Mutta niin nimenomaan läheltä ja sitten tuo puttiasetus, niin kyllähän se antaa aika iso edu, että en mä tuolla lähde leijumaan. Leijumaan, mutta voittajien tie jatkuu! Mitenhän kauan menneet, että jätkä saa tuota niin yhdenkään päänä? Kyllä mä sitten kesää ekautta niin. Jope on laiskatellut. Mä oon ruvennut käymään puntilla ja reenaamaan vielä sitäkin kautta, niin Jope ei mitään muuta kuin istuu sohvalla ja syö vinssejä. Käykö nää lyömässä? Ei mitään. Kiitos kun katsoit videoa ja palataan ensi kerran.